Kun sä saat ton jäljennöskitin postista, niin leikkaa se siististi tuota katkoviivaa käyttäen, niin säästyy toi palautustarra. Kitin mukaan tulee 2 purkkia ainet, 2 erikokoista lusikkaa, kortti, jossa on käyttöohjeet ja varoitukset. Sitten siellä on toi postin palautuslappu ja minikrippussi. Leikkaa noi jäljennöslusikoiden pussit auki ja sovita itselle sopivan kokoinen lusikka. Tuon jäljennöslusikan olisi hyvä olla hiukan väliä, eli sillä täytyy olla tilaa liikkuu vähän joka suuntaan. Jos se tuntuu hiukankin jämptiltä, niin se on todennäköisesti liian pieni. Eli kannattaa valita mieluummin se liian iso vaihtoehto kuin liian pieni. Jos sulla tuli tuplasatsi tuota ainetta, niin jaa molemmat aineet tasan puoliksi, joko silmämääräisesti tai käyttämään keittiövaakaa. Ja pidä koko ajan toi keltainen ja sininen aine erillään toisistaan. Sitten ota se paremmin sopiva jäljennöslusikka valmiiksi ja vaikka kännykän ajastin. Sitten laita ajastin pyörimään ja rupea sekoittaa noita aineet yhteen. Sekoitustyyli on vapaa, kunhan se aine muuttuu yksiväriseksi. Tuossa on 30 sekuntia aikaa siihen, että sitä olisi hyvä alkaa sitten jo laittaa siihen lusikkaa. Ja minuutti 30 kohdalla sen olisi hyvä olla sitten jo menossa suuhun. Eli kannattaa olla aika nopea liikkeessä. Nyt 30 sekuntia melkein täynnä, niin sitä olisi hyvä alkaa pyörittelemään palloksi. Näin. Ja sitten sen jälkeen hiukan semmoiseen sikarin muotoon. Noin. Ja sitten sen jälkeen se asetellaan tuohon jäljennöslusikkaan vähän silleen hevosen kengän mallisesti. Ja sitten painellaan kevyesti se tiiviiksi tohon, jonka jälkeen sitten peukalolla työnnetään se hiukan tonne reunoihin, niin että se tulee hiukan tuolta jäljennöslusikan reunoista yli. Ja varsinkin tuosta etualueelta olisi hyvä, että se on vähän korkeampi kuin se itse lusikka, eli se tulee tuolta reunan yli selkeästi. Sitten mene vaikka johonkin peili eteen ja laita tuo jäljennöslusikka suuhun. Koita pitää tuo keskilinja mahdollisimman suorassa ja koita työntää mahdollisimman suoraan alhaalta ylöspäin käyttäen vaikka peukaloita. Ja sitten koita saada toi ylähuuli siihen lusikan päälle ennen kuin työnnät sen loppuun asti pohjaan. Sitten odota 4 minuuttia, että se aine on kovaa. Ja sitten sen voi ottaa pois. Sitä voi vaikka vähän raottaa etusormella sieltä takaa, niin se lähtee helpommin. Sitten sen jälkeen ota siitä joku pieni videonpätkä tai pari kuvaa ja lähetä WhatsAppin kautta se meille. Jos mä sanoin, että jes, hyvältä näyttää, niin pakkaa se jäljennös tuohon minikrippussiin ja laita se tonne kitin sisään. Huuhtele se ylimääräinen lusikka, jota sä et käyttänyt, ja kuivaa se ja laita tonne kittiin kaikki, mitä sen mukana tuli, niin takas. Ja sitten laita se tuohon muovipussiin takas, sulje se ja sitten liimaa tuohon vanhan postilapun päälle toi palautustarra. Ja sitten vie vaan lähimpään postiin.